Huomenta Vaasasta. Sanoisin, että meidän virallinen roadtrippi oikeastaan alkaa täältä. Mä ajoin eilen yksin kyllä Helsingistä Vaasaan, mutta ei siinä mitään erityistä tapahtunut. Eli Vaasaan tulin ja hain Felixin. Pullat unohtuu! Ai pullat vai pullot? Pullat. Pullat. No kai me pärjätään. Huomenta, Uko. Huomenta, huomenta. Kiitän. Joo. Täällä on kylmä. Takit pois. On hyvä. Ai ai, pois se kello. 9. Reissun ensimmäinen etappi Vaasasta Rovaniemelle, ehkä Ruotsin rajan kautta. Saapa nähdä. 50-50 mahdollisuus. Let's mennään. Ai vessatauko nyt jo? Joo. Note to self. Älä juo aamukahvia ja käytä nikotiinituotteita. Ai ai Felix. Missä olemme? Kalajoki. Kevyt lounas. Kevyt kenttälounas. Moro! Käyt sä usein täällä? Joo. Jääks tänne vaan? Täällä vaan. Hirveä koronapesä. Aika jännä, että Ruotsiin päin mennessä, niin Ruotsille ei ole mitään tullia tarkistamassa mitään. Suomella on taas 4 tullia ja koronatestit sun muuta. Meitä ei kyllä testattu, mut. Ja tossa on grilli. Teboili. Rovaniemi. Mukava rapee. Joo. Perillä ollaan. Ettien että. Jatketaan huomenna. Jop. Huomenta. Huomenta. Varmaan tuu tappaa. No voi. Aivan mahtavaa, hei. Joo, 60. 60.
Huomenta Suomi! Levi. Sirkka. Sirkka Levi next. Sirkka. Pitäis löytää joku bensis, missä vois syödä. Tulekaan täältä joku safkamesta. Oletko lättykahvit? Ui! Kahvia naamariin. Kahvia naamariin, sanoo mummo vaan, että... Aamu alkaa hyvin. No, ei ala hyvin. Aika lämmin oikeestaan, mikä? Tää oli joku -3. -3. Mennäänkö kahville? Kaakaolle. Kaakaolle. Maistuuko? Maistuu. Pitkän päivän päätteeksi. No ei. Päivä on vasta alkanut. Päivä on vasta alkanut. Jäätä. Sinne. Inä. Onko jano? On. On. Hirveen jano. Tossa olisi. Kiitos. Voisiko olla tähän tommosen terästetty mustikkana? Terästetty mustikkana. Yes. Mitäs siihen laitetaan? Jaha. Täällä on disko. Ai ai. Felix ei mahu mukaan. Oho.
tänne sit poikien kanssa, kun mennään leville. Kunnon leiri. Milloinkohan täällä näytetään mun videoita? Voit mennä kysyä, että voitteko te vaihtaa tommos. Jäärafla. Mitenköhän noi uunit ei sulata tota? Baari on joutu tyhjäksi. Mitä sais olla? Totuusikin tänne. Tannossa oli drinki. Ai nyt jo. Turistit. Saadaan jotkut alustat. Joo. Nyt mennään. Oliko vertti? Mitä toi oli? 20 euroa. Jatketaan. Ai sulla on avain jo. Nätti. Oho. Tää on vähän. Oho. Niin se on pekämpä. Missä on valot? Eikö täällä? Oho. Tää on vähän. Monen hengen kämppä tää on. Eiku, on tää kahden hengen. Ei jumma, onks meidän sauna? Ui saamari. Nice. Kunnon olkkari ja kaikkee. Pikku step up tosta Rovaniemen kämpästä. Meillä on ihan keittiö ja kaikki. Me otettiin 2 päivää täällä. 2 päivää levyllä. Nice. Me tullaan olemaan muuten snadisti lihavia tän reissun jälkeen. Mitä mieltä sinä? No ei. Mä tänne tullut mitään muuta tekemään kuin syömään. Ai. Jos te muuten mietitte, miksi Felix on aina messissä näillä reissuilla, niin mehän opiskellaan samaa juttua, samaa pääainetta, niin meillä on periaatteessa samat kurssit, samat aikataulut ja näin, ja samat lomat. Tänne on oikeastaan koulua etäältä nyt, ihan sama periaatteessa missä sen tekee, niin. Mut siksi tää janari on aina mukana. Mä syön nyt. Mm-hmm.